Howdy ja tervetuloa uuteen Call of Duty Cold War-videoon. Mä oon täysin tietoinen siitä asiasta, että tällä hetkellä tää peli, mikä on meidän eessä, niin ei ole Call of Duty Cold War, vaan sen sijaan tää on Advanced Warfare. Mut se, että mitä tässä nyt tapahtuu, niin on se, että jostakin syystä X pleikkari käynnistii tän Advanced Warfare mulle. Ja niin, siinä se aika lailla onkin. Mä en tiedä yhtään, mitä täällä tapahtuu. Siitä on kyllä pitkä aika, kun mä oon viimeksi pelannut tätä Advanced Warfarea, jotenkin mä voitaisin ihan sen kunniaksi oikeastaan käydä nopeasti pelaamassa yksi peli tässä. Ja sen jälkeen hypää takaisin Cold Warin puolelle MP5 ja M16 aseiden joukkoon. Kuten pysty kuitenkin siis videon titlistä päättelemään, niin MP5 saa eilisillan aikana nerfin. Ja se, että mitä tarkemmin tällä MP5:lle tehtiin, niin oli se, että siitä nerfattiin 33% effektive damage range. Sen lisäksi kanssa sitten tähän MP5:een tuli ilmeisesti jonkun verran rekoiliin liittyviä muutoksia, että siihen lisättiin rekoilia. Ja tällä pyritään ilmeisesti siis varmistamaan jollakin asteella sitä, että sillä aseella ei pysty siis enää ampumaan mapin toiselta puolta porukkaa niin kuin sillä ennen pystyi. Se, että mitä me voitais tehdä, niin on se, että voitais tappaa toi ja tosta. Ja mä nyt, jotenkin musta tuntuu siltä, että mun on jotenkin tosi vaikeeta hahmottaa ihmisiä täällä. Ne tulee kaikki täältä. Okei, toi luoti meni ihan totaalisti läpi. Toi luoti meni aivan täysin totaalisti läpi tosta äijästä. Nää Advanced Warfaren serverit ei vaan tunnu enää toimivan niin hyvin kuin mitä ne ennen toimi, sanotaan näin. Täällähän ne kaikki on jossakin, mutta ei. Niinku piikkaat sä ikinä. Kiitos. Oh, come on, mä oon vittu, mä olen lehmä. No pakko niinku vetää täällä kunnon hardscopella niinku joka paikkaan, koska mä en niinku, ei mä en kykene muuten. Mä en kykene muuten ollenkaan tähän. Okei, me saatiin toi tyyppi ihan täysin pulla. Tää tyyppi hyppää ylös tähän. Mutta mihin se meni? Onks se edes tässä enää? Oh. Okei, joo. Eikä mitään, tossa nyt oli vähän hämminkiä. Mutta tota, ei siitä sen enempää. Me kuitenkin saatiin ihan kivat meihemit aikaan tossa keskellä tota mappia. Jotenka se tuo mulle kirkkaita muistikuvia siitä, että kuinka vitun brutaalia välillä tää Advanced Warfare oikeesti oli. Koska porukka on siis, niinku nää gunfightit on siis tässä pelissä vaan välillä aivan täysin hulluja. Tota, mähän en voi ampu. Ah, mun vieressä ei, mun vieressä on. Okei, tää peli loppu. Mä justiin alan kattoo sitä, että tohon mun viereen pomppas äijä. Mä ajattelin tosiaan, että mä olisin paljon enemmän hukas tän Advanced Warfare movementin suhteen, minkä tää peli tarjoaa, koska tää exo-hyppiminen on vaan jotenkin tosi outoa, varsinkin sen jälkeen, jos sä oot pelannut tätä peliä pitkään aikaan. Eikä siinä oli kuitenkin Advanced Warfare tarpeeksi tälle vuodelle, ja seuraavana me oltais voitu mennä pelaamaan tää Call of Duty Cold War, mutta mulle tulee ilmoitus siitä, että mulla on pleikkarille uusi päivitys olemassa. Ja mun täytyy päivittää tää pleikkari ennen kuin me voidaan mennä tekemään se. Tällä hetkellähän kuitenkin siis tilanne on kanssa muuten näiden prestige-leveleiden suhteen, mikä on ollut erittäin kuuma puheenaihe ihan jopa mun eilisen videon kommenttikentässä kanssa. Niin ihmiset on siis puhunut erittäin paljon tästä, että nämä prestige-levelit bugaa. Ja te ette ole ainoita sen ihmisen sen asian kanssa. Tota, mä oon ihan samassa veneessä teidän kanssa sen suhteen, että ne ei toimi oikein. Tällä hetkellä mulla tää peli näyttää, että mä olisin prestige ykkösellä level 10. Mut sen jälkeen, kun me mennään tohon niin kuin lobby leaderboardiin tämän matsin jälkeen, niin tulette huomaamaan sen, että mä oon itse korkeammalla levelillä kanssa tässä. Tää on ollut semmonen asia, mikä on aiheuttanut erittäin paljon hämminkää oikeastaan kaikilla ihmisillä, jotka on vaan prestigeytynyt tässä pelissä. Koska jotenkin kaikista ihmistä tuntuu vaan siltä, että nämä prestige-levelit ei toimi vaan oikein. Tää on se ongelma, mikä siis kaikilla ihmisillä tällä hetkellä on, että tää vasen alanurkka näyttää teille tostonta ja oikea leveli, joka näyttää mulle, että level 23. Mut sit samaan aikaan tuossa oikeassa ylänurkassa oleva leveli näyttää jotain aivan täysin toista. Jotkut ihmiset on veikannut, että tätä asiaa tapahtuu sen takia, että tähän peliin olta suunniteltu tää systeemi sille, että sen jälkeen kun sä pääst tonne 55 levelille, niin se tarkoittaa sitä, että sen jälkeen sä tarvitset se 55 000 expaa jokaista leveliä kohti. Te varmaan siis muista esimerkiksi Modern Warfareissa, että kuinka tää homma toimi sillä tavalla, että siinä vaiheessa kun te pääsette tänne 55 levelille, että aloitte vetämään näitä seasonal leveleitä, niin te tarvitsitte joka kerta se 55 tonnia tai jotain vastaavaa expaa jokaista leveliä varten. Tästä ollaan kuitenkin siis sanottu Treyarchille erittäin paljon, että minkä takia meillä on olemassa kaksi erilaista leveliä tässä pelissä, että onks tää peli sillä tavalla, että meillä pitäisi olla aina 55 tonnia expaa jokaista leveliä varten heti ensimmäisen prestigen jälkeen, vai pitäisikö näiden prestigeiden toimii niinku ensimmäinen prestige toimii, että yli ensimmäinen leveli tarvii vaikka tonni expaa, kakkosleveli 2 tonnia expaa ja näin poispäin, vai et mikä tässä nyt on lopulta sit se juttu, koska kukaan ei oikein ymmärrä missä mennään, mutta täysin tuttuun tapaansahan Treyarch ei ole sanonut meille tähän asiaan mitään, vaan sen sijaan tää asia on vaan ollut semmonen, joka on ilmassa koko ajan, mutta me ei ole saatu siihen mitään selvyyttä kuitenkaan, että mikä tässä nyt on se koko jutu juju. Joka
joka tapauksessa kuitenkin siis tällä hetkellä Call of Duty Cold Warin tilanne on se, että MP5 sai siis itsellensä tämän nerfin, mikä tarkoittaa sitä, että ihmiset käyttää sitä asetta nyt paljon vähemmän. Ja sen asian lisäksi kans sitten tämä prestige-levelityssysteemi, todennäköisesti siihen tulee fiksi ihan lähiaikoina, koska se on aika brutaali asia olla rikki tässä pelissä. Ja sit viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä ainoa se, mitä mä voin sanoa, niin on se, että nämä kamotehtävät on muuten erittäin jännittäviä tällä hetkellä. Näihin kamotehtäviin liittyen siis mä huomaan semmoisen asian tosiaan, että sä pystyt tekemään näitä kamotehtäviä niin kauan erilaisiin aseisiin liittyen, kunhan sä et aukaise kultaista kamoa sille. Ja jostakin syystä tällä hetkellä siis tässä pelissä on vaan se ongelma, että jos sä koet saa kultaisen kamon auki, niin se on se, että mikä bugaa sulla jostain syystä ihan totaalisti. Oot sä tosiaan tällä tyypillä on armori? Hei, niinku... Mä en olis ikinä kuvitella, että mä pystyn Pellingtonilla haastamaan jotain tyyppiä niin paljon, että mä voin apua siihen 2 kertaa hitmarkit ja vielä siitä asiasta huolimatta kuitenkin tappaa sen äijä. Ei kai siinä mitään, tässä on äijä. Oh no, joku on saanut idea, että se käyttää sniperia. Nyt meillä on gun-duelit menossa täällä. Vittu mä tiedän se, että joku ruhkari tulee tähän ihan kohta. Oi, me vedettiin Lani-poika 226 kanssa tässä gun-duelit, mutta tota, se ampui mua ekana. Mun täytyy myöntää sen verran. Okei, se me tapeltiin uudestaan. Miksi me nyt koko ajan joutaan battleen tuon sama äijän kanssa? Sä et oo oikeesti tosiaan toi mun 5-tapostriikki. Mä tarviin vaan niitä 5-tapostriikkejä tätä plottirsti tehtävää varten. Mutta totta kai heti kun me löytää joku Jonne, joka käppii MP5 kanssa, ja mä ammun siihen silleen, että mun aseen piippu on siinä kiinni, niin mä saan sitä hitmarkin. Toi tätä olla oikeastaan ensimmäinen kunnon sniperin battle, mihinkä mä joudun tuon Lani-poika 226 kanssa, jotenka... Se oli kiva. Oh, come on, mulla oli suoraa tähtäin tuossa äijässäkin. Tää Pellingtoni oikeasti alkaa olemaan teletappien nuunu, jolla on jäänyt Sakmoden nappula pohjaa. Me saatiin joka tapauksessa 24 leveli Prestige 1, mutta siitä asiasta huolimatta, vaikka me saatiin 24 leveli tällä Prestige 1, niin tää näyttää meille tää leveli tuolla oikeassa ylänurkassa, että mun leveli on 10. Tää on kuitenkin semmonen asia, mikä ihan varmasti korjataan tässä lähitulevaisuudessa, joten mä ainakaan ite mieti sitä oikeastaan yhtään sen enempää. Mutta tää video alkaa kuitenkin aika lailla olemaan tässä, että jos meidän täytyy nyt tiivistää jotenkin tää itse videon aihe, mikä meillä tässä oli, niin se voi tiivistää vaan silleen, että MP5 on tullut siis 33% effektive damage range, ja siihen ollaan lisätty rekoilija, jotta sillä aseella ei pysty enää ampuu porukkaa mapin toista päästä niin huolettomasti kuin mitä sillä vielä eilisen päivän aikana pysty. Sen lisäksi kanssa nämä prestige-levelit on glitchannut aivan totaalisesti. Meillä kaikilla on tällä hetkellä tämä ongelma, jotka on prestigeidyttynyt, että meillä on olemassa 2 erilaista leveliä, mutta tämä on varmasti semmonen asia, mikä tullaan korjaamaan ihan lähitulevaisuudessa. Jos tykkäsitte videosta, niin jättäkää ihmisen videolle tykkää. Settäkää vaikka kommenttia, että mitä olitte videosta mieltä, ja tilatkaa vaikka kanava, jos olette vielä aikaisemmin tehnyt. Ja tykkäätte Call of Duty Cold Wariin liittyvästä kontentista, koska Dark Matter Common grindaaminen on se asia, mitä me tullaan tällä kanavalla jatkamaan. Muuten tämä video alkaa kuitenkin aika lailla olemaan tässä. Mope RTTP. Tavoin prototypeja nähdään seuraavassa videossa. Moi!